meni ohjaajan mielestä? Oliko ihan oma koira mukana? Tuliko yllätyksiä? Oli ihan semmoinen, että sitten tapahtuu jotain, sitten reagoidaan ja sen jälkeen ollaan. Niin, sitten ei taas kauheasti jättää, niin sitä sen kummempia ihmettä. No jos katsotaan mitä me on tänne kaavakkeelle laitettu. Niin. Kaikkein ensimmäinen on koiran toimintakyky, miten se näitä tehtäviä rohkeasti itsenäisesti ratkoo, mitä täällä esitellään. Kelkkaan erikoiskoe ja pimeä huone toinen, mutta toki sitä katsotaan ihan läpi koko testin. Ja se on täällä plussan puolella plus 1B, tämä pienempi kohtuullinen. Kelkka oli jänskä, mutta se meni sitä tosi nopeasti katsomaan ja pimeässä se liikkuu ihan niin kanssa sillä etsii käyttää nenäänsä ennen kuin sitten keksii mistä se löytää. Niin sitten näissä puolustusjutuissa niin siellä se sitten aika nopeasti kuitenkin siirtyy vähän lyön takavasemmalle, että se ei jää siinä, mutta ihan kuitenkin toimintaa siellä on itsenäistäkin olemassa. No terävyys, koiran aggressiiviset reaktiot, miten se lähtee aggressiolla itsensä puolustamaan tuolla seinällä, kun kokee tulevansa uhatuksi. Se aika nopeastikin kyllä älyää, että no hei, omituiset aikeet tänään. No sitten se kantti siellä lopussa kanssa pettää ja sitten me ollaan ihan hyviä kavereita, kun hyökkäys loppuu. Sillä lailla mukava koira ja rehellinen koira. Eli se on +3 kohtuullinen ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalu. Puolustushalu, miten sitten haluaisi puolustaa teitä, kun porukkana olette liikkeellä. Niin siinä on oikeastaan vähän samanlaiset kuviot. Se on ensin pontevana siinä ja kommentoi ja sitten vähän takavasemmalle, mutta +3 kohtuullinen hillitty on sekin ominaisuus. Taisteluhalu, tämmöinen leikkihalu ja halu käyttää leukoja ja lihaksia. Ja sitten semmoinen sinnittely, miten sinnitellään tehtäviä loppuun saakka, niin se on +2A kohtuullinen. Ja taisteluhalua se käytti siinä Haussien kelkkaankin tutustua, vaikka se oli jänskä. Se sinnitteli tuo pimeässä, ei se paljon siellä vihjeitä ja vinkkejä tarvinnut, kun se todella teki töitä. Ja haluaa ohjaajan löytää ja kyllähän se tuohon leikkimisenkin syttyy ihan kivasti. Ei tarvitse vähän ehdottaa, niin ei kyllä täältä pesee. Ei +2A kohtuullinen. No hermorakenne, miten näistä jutuista kuormittuu? No pikkusen sillä on aina välillä vähän semmosia hermostuneita juttuja, mutta plussan puolella kuitenkin ihan +1B hermostuneen pyrkimyksiä. Temperamentilta, kun oikea aikaiset reaktiot ja miten se rupeaa ottamaan asioihin kantaa tämmönen yleisvilkka, olisi tämmöinen +2 kohtuullisen vilka. Silloin aikaa istuskella ja makoilla ja katsoa, että ei sen tosiaan tarvitse säätää kaiken aikaa. Ja sitten kun jotain tapahtuu, niin se ensin silloin vähän aikaa katsoa ja ihmetellä ja sitten ruvetaan ottamaan aiheeseen kantaa. Tynnyrin se väisti aika vikkelästi, jos nyt oikein lukee sitä ohjekirjaa, jossa puhutaan tynnyriväistöstä, mutta silloin pikkusen tässä jo ja se saa jalat alle ihan toisella lailla. Sitten jos se olisi tullut yksinä ja ainokaisena, niin mä luulen, että se ei olisi ollenkaan ollut, niin se häkkä siinä puuhassa. Että näin. No kovuus, miten muistelee epämiellyttäväksi kokemiansa asioita, onhan sillä nyt muistia olemassa, mutta ei nyt pahasti jää todellakaan sitä häiritsemään, +1 hieman pehmeä. Ja luoksepäästävyyttä koiraan kaikissa osioissa hyväntahtoinen luoksepäästävä avoin +3. Ja niin kuin sanoit, niin laukauksiin tulee kommenttia plussan puolella toki, mutta paukku ärtyisää, että vähän sitä ottaa päähän, että joku rupeaa tuolla paukku. 159 pinnaa plussan puolella eikä nipistellä mitään pois, se on hyväksytty luonnollisesti.